Morjes vaan kaikissa, on Tapias Norro 7 tässä taas, ja viime jaksossa me käytiin tekemässä se, että me lähdettiin aloittamaan vihdoin viime meidän omaa matkaa ja rakennettiin omaa beissi ja teimme platformin. Platformeja ja kaivoksen niin etuosan. Joten nyt me aloitamme sillä, että menemme nyt kaivoksille ja ehkäpä ennen sitä ennen kuin aloitamme hommat, niin varmistamme, että meillä on tarpeeksi välineitä mukana, jos vaikka me tarvitaankin jotain varalta olevia työkaluja. Ja samalla ehkä teemme vähän ruokaa ennen kuin lähdemme aloittelemaan matkaa, joten eiköhän aloiteta tää video sillä, että me tehdään klassinen crafting table. Sitten tehdään uuni. Mä käytin kaikki mun cobblestoneit uunien tekemiselle! Mulla oli tarkoitus tehdä vaan pari uunia. Demet! Ei voi olla mahdollista, you gonna be kidding me! Voi ei! No, periaatteessa me säästetään uunien tekemisen vaivalta, joten kai se oli ihan okei. Okay. Tehdä tollanenkin moka, niin eipä tarvitse myöhemmin tehdä. Sillä välin kun ruoka valaamistuupi, niin käy vähän hakkaamassa vähän cobblestonea. Ja joo, jos ette ole kattoneet viimeisintä episodia, niin mä suosittelen käymässä tsekkaamassa nytten, jotta tiedätte, että mitä meidän tarkoituksena olisi tässä tehdä nytten. Ja mitä tapahtui ennen tätä. Joten lyhyesti kuitenkin mä kertaan tän, jos en nyt äsken tarpeeksi selkeästi sanonutkaan, niin me teemme tässä nyt sen, että me aloitamme tosiaan nytten hakkaamalla itsellemme tosiaan tällaisen hienon kaivoksen alun ja jätämme ulkopuolen koskemattomaksi. Että me teemme vaan itsellemme nyt tällaiset niin sanotut työtilat, mutta emme pahemmin koske, mitä tuossa ulkopuolella asiat näyttää, joten on jotain tekemistä myöhemmille episodeille. Parannella tätä ulkonäköä ja tyyliä. Pikkasen. Meillä näyttäisi olevan ihan kivasti taas cobblestonea, joten me pystytään heti kun ollaan kaivettu vähän tätä meidän oleskelutilaa, tai minne meidän nämä uunit tulee niinku näin, pum pum pum. Niin olemme siistineet sitä pikkasen, tai tehneet sen alun, niin pääsemme sitten, kun tämä hakkuu hajoaa viimeistään, jos ei sitä ennen, niin aloittelemaan sitä, että kaivamme klassisesti alaspäin ja katsotaan, että mitä sieltä paljastuupi, koska tuossa lähellä on tällainen luola, jossa on vettä. Joten voi olla, että meidän pitää vähän matkan päähän kaivaa, jotta emme ihan heti mene suoraan veteen. Katsotaanpas vielä vähän tähän suuntaan. Flinttiä, nice. Flintteistä on niinku apua varsinkin, kun tehdään nuolia ja sitten sytkereitä tarkoitin. En osaa todellakaan puhua nyt. No niin. Ja sitten kunhan olemme saaneet vähän hiiltä itsellemme, niin sitten voimme alkaa niinku niin laittelee soihtuja nätisti silleen, että ne olisi symmetrisesti kun mennään alas päin, niin silleen kivan näköiset, että ei ole ihan epäsymmetrinen kokonaan tämä meikäläisen rakenne, vaan että näyttää aika symmetriset. Koska henkilökohtaisesti symmetrisyys on asia, joka välillä on niin on aika ärsyttävä asia, mitä tulee tällaisiin projekteihin. Koska nyt, kuten näkyy, tää ei ole symmetrinen, tää ei ole symmetrinen, mutta hei, ainakin saa hyvää totuttelua ja harjoittelua siihen, että oppii siihen, että ei tarvitse kaiken olla niin täysin symmetristä. Laitetaan pari soihtua tuohon, yksi tähän.
ja mennään äkkiä ylös, ettei käy huonosti, koska niitä möpöjä alkaa spawnaamaan ihan kohta. Huhhuh. Kerettiinpähän ainakin. Ja sitten vaan tekemään työkaluja. Aloitetaan klassisesti tekemällä muutama pickaxe ja lapio. Niin päästään alkuun sillä. Ja jätetään tänne vähän näitä ylimääräisiä juttuja, niin ei sitten tarvitse murehtia niistä. Ja tehdään sitten vielä itsellemme sänky. Koska minusta tuntuu, että me emme välttämättä pääse tänne ylös tarpeeksi nopeasti. Että me niin vältyttäisiin möpöiltä, joten me viemme sännyn alas ja teemme niin, että teemme oman nukkuapaikaa kaivoksien sisäpuolelle sellaisen ihanan pienen odotusalueen, jos tulee pimeä. Koska nyt tällä hetkellä mä en ole turvaa tätä aluetta, mä en halua kuolla turhaan, niin mä en ota myös silläkään mitään riskejä. Että on paljon parempi kantaa nyt sänkyä koko ajan mukana, koska nyt kun mä oon yksin, kukaan ei voi nukkua, kukaan ei voi pelastaa minua, jotta tämä tulisi tehtyä ilman kuolemia. Mielelläänsä, että menettäisi mitään, niin tällöin on tehtävä. Joten eivä siinä jatkuu. Katsotaan. Meillä näyttäisi olevan nyt aika lailla kaikki, niin päästään vihdoin viimein aloittamaan se, millä ihmiset aina aloittavat, tai millä yleensä aloittavat, niin kaivamalla. Luomalla kaivokset. Kyllä. Saan puhua hyvää suomea. Ja jotta ei varmasti tuisi möpöjä, niin laitetaanhan tänne sitten nämä ovet. Noin. Ja sitten sänky vaikkapa tähän näin. Noin. Jos me nyt kuollaan, niin ainakin meillä on silleen asiat, että me sentään niin päästään ainakin nukkumaan, jos tuolla on möpöjä meitä odottamassa ulkosalla. Noin. Tällä pitää vaan pärjätä. 4 puuta, jotta me saadaan crafting table. Ja sitten 5 tikkua. Katsotaan, että riittävätkö ne. Joten eiköhän jatketa kaivuuta. Se tapahtui. Tässä on vettä. No, se kävi äkkiä. Katsotaan nyt kuitenkin, että ennen kuin mä suljen tän, mitä täällä on. Pitää jossain vaiheessa yrittää hankkia jotain pesusieniä ja tyhjentää tää, jotta pääsee tutkimaan, mitä täällä paremmin on, mut tällä hetkellä meille riittää vaan tämä. Että pystymme kaivamaan nämä tunnelit ajatellen sitä, ettei tuota me vaan mentäis vahjossa hukkumaan. No nyt on kyllä kumma, et voi olla tosissa. Noin. No nyt! Se kun vettä vaan tulleepi koko ajan, niin ei pysty sitten kaivamaan kauhean pitkälle, koska siinäkin kohti sattuu olemaan vettä, jota hakkaapi, niin on silleen... Nyt ei! Nyt lopeta! Me tehtiin se tyypit! Me löydettiin jotain! Ihan älyttöntä! Yes!
Tää näyttää jonkinlaiselta sellaiselta taskulta. Tää on näitä varmaan justiinsa tän updatein juttuja taas. Niinhän se onkin. Täällä nykyään löytyy tällaisia erilaisia onkaloita, joista voi löytää erilaista materiaalia, mitä ei välttämättä tavallisesti löydy tai ei löytyiskään. Oi, että täällä on nätin näköistä. Siistiä! So cool. Ei jumalation! Tää on ihan älyttömän siistiä! Ja noista Mariosta tulee tällaista valoa. Täällä on vaan jotenkin niin älyttömän siistiä. Okei, vittu! Fuck that! Mitä? Se vaan pomppasi niinku tuolta. Ja minä vaan niinku... Oi kamala. Ja täällä on tällaista vettäkin. Oi että. Tää on vaan niin hieno. Häkkiä tää pois. Nice. Tää kivi pois. Nice. Miksi mä teen tätä koko ajan? Aina kun mä käännyn kattomaan, niin tuolla on joku hirviö kattomassa joko mun suoraan silmiin tai yrittää tappaa minut. No niin, Tapio, rauhoitu. Kaikki on hyvin. No niin. Otat vaan tämän ja häivyt vielä kun voit. Joo, mä häivyn täältä vielä kun voin. En todellakaan aio jää tänne. Otan vähän matkamuistoja mukaan. No niin, vielä tämä yksi. No niin, nyt en enempää ota, nyt äkkiä pois. Tää on tosi siistiä. Aivan älyttömän uppeita kuulkaa. Tämä on jotenkin vaan niin vau. Nyt vaan äkkiä ylös vielä, kun kerkee. Kuka olis uskonut, että me löydetään tollanen? Mitä tämä on? Mossblokkia. Asalea ja Flowerin asalea. Mä oon kuullut näistä ja nähnyt, miten ne toimii. Tai luulen ainakin, että mä tiedän, että miten ne toimii, koska mä näin, että Lumika teki tällä sellaisen taikatempun, että muutti tavallisista kiviblokeista sellaisia tollaista sammaletta, kun ottaa vaan bone mealia, mutta en tiedä itse, että miten se tehdään käytännössä, koska en ole myöskään pelannut vähän aikaa. Mutta toi oli kyllä kauheeta. Ensin mini-zombi hyppää päälle ja mä näin Endermanin. En oo ikinä perästynyt niin paljon yhtään mitään mun elämäni aikana kuin tota mini-zombia. Koska kun mulla ei oo armoreita, niin mä oon helposti tapettavissa. Eikä ole kilpeekään, niin... No onneksi mä oon poissa sieltä, ei enää ikinä. Ja sillä välin kun ottelemme raudan valmistumista, niin me voimme tehdä tällaisen kikkaseiskan. Noin. Me korjattiin meidän vanha pikäksi laittamalla se uuden kanssa yhteen ja voilà,
me saatiin sekä noi tikut, että saatiin myös tämä cobblestone pickaxe, koska, tai stone axe, koska me pickaxe, koska me tarvitaan sitä. En osaa näköjään puhua enää. Noin. Nice. Nyt meillä on vesiämpäri. Varmaan mietitte, mihin vesiämpäriä tarvitaan. No, sitä tarvitaan aika lailla, jos sä sytyt vaikka palaamaan tai sun pitää laskeutua jotain korkeuta, niin sä saat tehtyä sen. Helposti, jos sulla on tollanen vesiämpäri. Sillä väliin, kun toi valmistuu, niin mepä käydään viemässä nämä tavarat ylös ja luomme chestin ja laitamme niitä sinne. Niin siinäpähän tämä alkaisi olemaan taas seikkailun osalta ohi. Mä en ole mistään saanut niin pahoja traumaa kuin tosta äskeisestä. Se oli aivan kauheeta, ei enää ikinä. Ei enää uudestaan sitä, että lähdin ilman armareita tonne, koska toi oli aivan sanoin kuvaamattoman pelottava momentti mun elämäni aikana, että ei kiitos. No, me saatiin melkein kokonainen armori tolla reissulla tehtyä. Pitää sanoa, että yllättävän hyvin. Mä voin sanoa tyytyväisenä, että nyt ensi kerralla kun menen tuonne, olen varmaan paljon valmiimpi sitten, mutta en kuitenkaan saanut ihan täydellisesti metalliarmoreita tai täydellisiä rauta-armoreita, mutta onhan toi tyhjää parempi. Parempi olla rauta-armoreita edes vähän, mitä sitten taas ei ollenkaan, koska toi olisi ollut muuten... Koska mun mielestä tonne ei kannata mennä, jos sulla ei ole minkäänlaista varmuutta siitä, että mitä siellä alhaalla on. Ja jotta mä olisin valmis uudestaan tollaiseen hulluuteen palaamaan takaisin sitten jossain vaiheessa, niin me tarvitsemme kilven. Katsotaanpas, näyttäis nyt siltä, että me ei tarvittaisi vielä laittaa tämä, ja me ollaan sitten valmiita ensi kerralla yrittämään, kun palaamme kaivoksille. Kiitos kun katoitte, toivottavasti nautitte. Seuraavalla kerralla mepä mennään sitten eeppisesti seikkailemaan. Niin te tämän osaan hyvin sanoa Herra Teuksen ja mahdollisesti Herra Edward Snow kanssa, niin katsotaan, mitä heillä on meille näytettävää. Toivottavasti näemme taas seuraavan episodin parissa. Ollaan kuulolla, pysykää mahtavina, ja eipä siinä. Bye bye!